Hiki tulee. Joo, täällä vaihdellaan renkaat. Yksi on vielä jäljellä. Saatana. Tää lähtee väliltä spiritti perkele. Viikko sitten tätä viksasin. Lähköön tosta pala helvettiin, niin sen mahtuu laittaa takaisin tonne, jos se irtoo. Tällaisia paskavehkeä, ne halpa tunkit. Mut joo, tuo takaisin ja taas homma pelittää. Oli vähän liukas tajella. Oli ihan lumes toi asfalttitie, minkä kautta tulin. Niin. Yksi rengas vieri, niin sitten on tää paskahomma tässä. Siinä laatu salvat. Mutta nyt ihmiset, onhan se otettava yksi asennusjuoma. Ei auta mikään. Hikeä pukkaa. Mut joo, täytyy tää viksata kuntoon. Näin. Tää on vittu tällaisia, insinöörit suunnittelee tällaisia halpapaskuja. Näin, mutta näihin kuviin.